lähti kokoamaan rivejään täysin penkin alle menneen viime viikon jälkeen. Viikko saakin lupaavan alun, kun Matt Davidson karkaa lahtelaispuolustuksen virheestä maalin tekoon. Pelikans nousee erään puolivälissä rinnalle, kun Ville Uusitalon laukaus muuttaa onnekkaasti Karo Koivusesta suuntaa. Maalittoman toisen erän jälkeen ratkaisu nähdään päätöserässä. Toni Koivusen syöttö tavoittaa Anssi Salmelan, joka siivittää Pelikanssin 2-1 voittoon. Hannu Aravirran miehistöllä on kasassa kuudesta ottelusta nyt 4 voittoa.